Tervetuloa kaikille Lukulumon pariin tänä päivänä. Täällä on Päänisen Virpi ILT Educationilta. Ja tänään meillä ohjelmassa kertoo teille, että Lukulumo, miten se vastaa tuohon varhaiskasvatukseen ja siellä oppimisen, osallisuuden ja arjen tukena. Ja tässä on vielä tämä runko, eli kerrotaan, että miksi Lukulumo on tärkeä, Lukulumo ja oppimisen osa-alueet. Käydään läpi Lukulumon erilaisia ominaisuuksia ja annetaan teille erilaisia käyttöideoita ja sitten saatte lopuksi myös kysellä. Aika monella teillä varmaan on tuttu jo Lukulumo, mutta siellä linjoilla varmaan löytyy semmoisia henkilöitä, kenelle se ei ehkä ole vielä niin tuttu, niin pieni kertaus vielä tässä alkuun. Eli Lukulumo on digitaalinen kuva- ja äänikirjapalvelu. Se on monikielinen, sieltä löytyy 70 eri kieltä, eli ääniraidat löytyy monilla eri kielillä. Ja pääperiaate on niin, että Lukulumon kirjoissa tekstitys on suomeksi ja aikuinen voi sitten ottaa myös sen ääniraidan sieltä pois ja lukea ihan normaalisti omalla äänellä. Ja Lukulumo tarjoaa vähän enemmän sitten kuin perinteinen kirja, eli me ei haluta missään nimessä syrjäyttää niitä perinteisiä kirjoja. Niille on oma aikansa ja paikkansa, mutta Lukulumosta löytyy sitten vielä enemmän kuin siitä perinteisestä kirjasta, eli on kuva ja on ääni ja sitten löytyy nämä monet eri kielet. Ja kirjat on valittu kirjallisuusalan ammattilaisten kanssa. Ja tässä on Lukulumon 3 tärkeää ominaisuutta, eli me halutaan tuoda kaikki lapset kirjojen äärelle kielestä riippumatta. Ja kirjojen avulla sitten mitä enemmän aikuiset lukee ja lapset myös kuuntelee kirjaa, niin kielellinen kehitys ja lukitaidot paranee kaikille. Lukulumo tarjoaa tosiaan monia eri kieliä ja halutaan nimenomaan tukea lisäksi tätä monikielisyyttä siellä ryhmissä. Ja tässä näkyy vasemmalla puolella lasten tämä kotikieli, se on myös tunnekieli ja oikealla puolella näkyy suomi toisena kielenä. Ja mitä vahvempi nämä molemmat kielet lapsella on, sitä parempi ja suurempi sanavarasto lapselle sitten tulee. Lukulumohan löytyy selainversiolla tai sitten myös iPadeille, puhelimelle ja app.lukulumo.fi on sitten se, mistä menette sovelluksen kautta. Ja nyt teillä voi olla siellä linjoilla semmoisia, joilla on jo Lukulumo käytössä ja hankittu kuntaan tai päiväkotiin, tai sitten linjoilla voi olla myös semmoisia, jotka miettii, että haluaisi kenties testata ja miten päästä sitten alkuun. Eli jos te olette jo hankkinut Lukulumon, teillä on jo tunnukset, ja jos ei vielä ole, niin sitten meiltä voi ottaa niitä 30 päivän testiaikoja. Tai sitten jos haluaa koko päiväkoti tai kunta tulla mukaan, niin voi ottaa 60 päivää. Ja sitten kirjaudutaan näillä yhteisillä tunnuksilla ja luodaan omat profiilit. Tähän on otettu sitten nämä VASUn eri oppimisen osa-alueet, eli Lukulumo tukee oppimista kaikilla näillä eri osa-alueilla. Ja katsotaan näitä pikkusen tarkempaan seuraavaksi. Ensimmäisenä on tämä kielten rikas maailma. Tuossa aina näkyy ylhäällä nuo tavoitteet. Ja nyt Lukulumon avulla on tosi helppo tutustua näihin muihin kieliin ja vahvistaa kaikkia eri kielien sanavarastoa, mitä ryhmissä lapsia on. Ja eri kulttuureihin myös, että ne on valittu hyvin paljon erilaisia kirjoja, jotka kertoo eri kulttuureista ja 70 eri ääniraitaa on. Eli löytyy varmaan aika pitkälti kaikkia kieliä, mitä teillä ryhmässä myös on. Eli harvoin aikuinen pystyy kovin montaa kieltä tarjoamaan lapsille. Ja miten sitten Lukulumon avulla voi tehdä tätä näkyväksi, niin voitte toki ottaa lukuhetkiä pitkin päivää lasten kanssa ryhmässä yhdessä, tai lapsi itse voi tutkia odotushetkissä, siirtymisen tukena, päivälepohetkellä. Sitten täällä on paljon erilaisia kirjoja. On myös lorukirja, runokirja, musiikkikirja, ihan kuvakirjoja.
Yhteinen tarina voidaan kuunnella eri kielillä. Esimerkiksi tuossa on aamussa Sumupuu, se taitaa olla esimerkiksi 8 eri kielellä. Sitten on yksi Kuutornikirja esimerkiksi, missä on yli 50 eri kieltä. Ja kaikissa kirjoissa on vähän erilainen kielivalikoima. Ja näitä voi kuunnella niin, että katsotaan omalla kielellä tai yhteisellä kielellä tai sitten yhteisellä kielellä. Voidaan mennä esimerkiksi sivu kerrallaan lasten eri kielillä. Sitten jos ryhmässä on oikein todella paljon eri kieliä, niin sitten voi ottaa vaikka eri päivinä vähän eri kieliä sieltä, mihin tutustutaan. Seuraavaksi näytän teille kielihyllyt. Eli Lukulumosta on hyvin helppo etsiä näitä eri kieliä. Nämä kielet on aakkosjärjestyksessä ja numeroperäissä aina osoittaa, että kuinka monta sen kielistä äänikirjaa silläkin hetkellä löytyy. Ja nyt tämä kielihyllyt on hyvä osallistaa lapselle, jos meillä on vaikka albaniankielinen lapsi. Painetaan suoraan täältä kielihyllystä kirja käyntiin, niin se lähtee heti albaniaksi. Sitten jos mennään muualta, mistä vaan Lukulumon kohdasta kirjaan, niin oletus on siellä aina, että se lähtee suomen kielellä. Joten tästä on hyvä osallistaa aina lapsen omalla kielellä valitsemaan lasta kirja. Seuraavaksi on ilmaisun monet muodot. Ja täällä tavoitteena on musiikkia, kuvallista, käsityötä, sanallista ja kehollista ilmaisua. Ja monet eri kirjat käy hyvin nämä kuvakirjat taiteeseen ja eri kulttuurien kohtaamiseen. Sitten on hyvä muistaa, että näitä kirjaa, jos teillä on erilaisia laitteita siellä varhaiskasvatuksessa, niin voitte hyödyntää eri tavalla. Teille saattaa olla siellä isoja näyttöjä, mihin voitte heijastaa skriiniä, tykkejä, päiväkodin yhteisiä tapahtumia. Sitten voit zoomata pieniin yksityiskohtiin ja voi käyttää tosiaan hyvin paljon näihin taidetuokioihin. Tuossa on otettu zoomauksesta vielä malli, eli zoomaaminen onnistuu varsinkin iPadilla oikein hyvin ja aikuinen voi esitellä erilaisia pedagogisia kysymyksiä, että voidaan vaikka katsoa tai harjoitella tunnetaitoja ja katsoa, että mikä eläin tämä esimerkiksi on ja mikä sillä on hätänä ja itkeekö hän vai nauraako vai mitä tässä kuvassa oikein tapahtuu. Eli voidaan katsoa zoomaamalla näitä yksityiskohtia hyvinkin tarkasti. Seuraavaksi on minä ja meidän yhteisömme. Siellä tavoitteena on erilaiset arvot ja eettinen ajattelu, eri perheiden taustat, menneisyys, nykyisyys, tulevaisuus. Ja tähän on otettu aina muutamia kirjaesimerkkiä. Seuraavaksi on Lukulumon kirjahyllyt ja haku. Kirjahyllyt tulee myös alekkain siihen, digitaaliset kirjahyllyt. Bea näyttää kohta sitten selainversiosta vähän tarkempaa näitä Lukulumon kirjahyllyjä. Niitä alkaa olla jo aika paljon. Ja sitten jos te haluatte myös etsiä jotakin tiettyä kirjaa, niin täällä löytyy myös tämmöinen hakutoiminta. Sinne voi etsiä kirjaa kirjailijan aihepiirin mukaisesti myös. Lukulumolla pystyy tekemään omia kirjahyllyjä ja tämä on varsinkin hyvä sitten niiden isompien lasten kanssa, vaikka eskarilaisten kanssa voi ihan osallistaa isompia lapsia tekemään näitä hyllyjä. Eli painatte kirjan auki, tuolta löytyy plussa, siihen tulee tämmöinen valikko, painette uusi kirjahylly, annatte sille nimen, se voi olla vaikka teidän oma ryhmän nimi tai lapsen ryhmän nimi tai ihan jos teillä on joku vaikka syksyprojekti, niin nimeätte sen mukaan. Ja sitten ne kirjat menee sinne normikirjahyllyyn, missä on ne kaikki muutkin meidän kirjat. Seuraavana on tutkinna toimin ympäristössäni. Tavoitteena on ympäristökasvatus ja luontosuhde, teknologiakasvatus, tarkkaavaisuus ja havainnointi. No miten se onnistuu Lukulumon avulla? Täältä löytyy myös tietokirja. Lukulumon voi hyvin ottaa retkelle mukaan. Voitte ladata niitä kirjoja laitteelle, jonka otatte mukaan retkelle, oli se puhelin tai tabletti ennen retkeä. Saatte sitten käytettyä niitä kirjoja, vaikka netti ei toimisi jossain metsässä tai laavulla ollessa.
Ja tuossa oli vielä siitä kirjan lataamisesta. Eli tämä toiminto löytyy vain tuosta appiversiosta, että selainversiossa sitä ei ole. Mutta jos te otatte vaikka tabletin mukaan metsälle ja haluatte tämmöisen krokotiilikirjan siellä kuunnella, niin ladatkaa tuosta se valmiiksi ennen retkelle lähtöä, niin varmasti toimii siellä metsässä myös. Seuraavaksi nämä kategoriapallurat. Nämä on tosi kivat lasten osallistumiseen itse, eli he voi, vaikka ei osaa lukea vielä, niin he voi itse valita oman mielenkiinnon kohteet, mitä kirjoja he haluavat kuunnella. Eli tämä käy tosi hyvin myös niin, että lapsi voi kuunnella vaikka sen 10 kertaa saman kirjan, silloin aikuisille jää aikaa johonkin muuhun, tai sitten voi lukea ryhmässä ja erilaisissa tilanteissa. Lapsitila on tämmöinen myös taas näissä tableteilla, että avaa lapsitilassa, sitä ei ole siellä selaimella. Ja lapsitila tarkoittaa nyt tässä meidän palvelussa sitä, että voidaan karsia mahdollisimman tyhjäksi tietylle lapselle nämä toiminnot. Esimerkiksi tuolta voi valita, otetaanko automaattinen sivukääntö päälle, kirjamerkit pois vai päälle, tekstin seurantaa pois tai päälle. Ja voi katsoa myös, että ottaa äänetkin pois. Ja sitten voi laittaa vaikka myös vaan sen lapsen oman äidinkielinen suomen sinne. Silloin tästä tyhjennetään ensin kaikki nämä äänet. Tyhjennä nappulalla pois ja sitten klikkaat vaan sen, minkä tarvitset. Eli tämä on hyvä semmoinen karsemisversio. Silloin lapsen on paljon helpompi keskittyä, kun siinä on mahdollisimman vähän niitä toimintoja ja vaan ne, mitä lapsi sillä hetkellä tarvitsee. Kasvan, liikun ja kehityn. Täällä on terveys ja turvallisuus ja monipuolinen liikunta. No miten taas Lukulumon avulla sitä voidaan tukea? Niin Lukulumosta löytyy terveyteen ja liikuntaan liittyviä kirjoja. Esimerkiksi Iida käy terveystarkastuksessa tai Housuvaarin uimahalli. Esimerkiksi jos olisi lähdössä retkelle uimahalliin, niin voitte tutkia ennalta näitä kirjoja. Toimii hyvin myös motivaattorina, että sitten vähän ennakkoon tietää, mitä hän siellä uimahallissa mahdollisesti tapahtuu. Ja hyvin monet kirjat käy myös liikuntaleikkien innoittajina. Tuohon on nostettu esimerkiksi Tuulen vuosi. Siinä on kaikki 12 eri kuukautta. Siellä mennään tuulen kanssa välillä vauhdikkaasti eteenpäin, välillä siellä on mukana lunta ja vettä ja myrskyä, välillä on hyvin tyyntä, eli se inspiroi tosi kivasti erilaisiin liikuntaleikkeihin. Sopivia kirjoja eri hetkiin. Monesti meiltä kysytään, että näkeekö jostakin tietyn kirjan keston. Eli kirjasta aina löytyy joka kirjassa, paljonko se lukija lukee sitä kirjaa, mutta sitten on myös laitettu, riippuen lukijan lukunopeudesta, niin on laitettu tämmöisiä 10-20 minuuttisia kirjoja, 20-40 minuuttisia kirjoja ja yli 40 minuuttisia kirjoja. Ja sitten tässä on hyvä huomio se, että jos te päivälevolle valitsette tuommoisen vähän pidemmän kirjan, niin muistakaa aina itse vähän tutkia sitä kirjaa, ettei se ole liian jännittävä. Eli nuo pitkät kirjat ei ole automaattisesti päivälevokirjoiksi tarkoitettu, eli katsotte sieltä semmoisen, mikä on sitten sinne passeli sinne päivälepohetkelle. Seuraavaksi katsotaan QR-koodit. Eli joka ikistä kirjasta löytyy QR-koodi. Pystyt tulostamaan sen, samoin myös kirjan kannen. Nuo kirjan kannet on aika kivoja semmoiseen pikku toimintaan myös, että te voitte tulostaa niitä, päällystää, laittaa ne vähän niin kuin lorupussin tapaiseen pussukkaan ja sitten nostaa sieltä aina niitä kirjan kansia ja mitähän kirjaa milloinkin luettaisiin. Se toimii hyvin niin kuin lorupussin tyylisesti. Sitten on nuo QR-koodit, aika kiva idea, niin kun tulostatte paperit, voitte piilotella ulos niitä ja lähteä QR-koodisuunnistusta. Tai sitten esimerkiksi pojat monesti on vähän vaikea saada kirjojen pariin, niin sitten voitte vähän pelillistää sitä ja ottaa QR-koodin, lainata kenties kirjastosta saman kirjan ja piilottaa kirjan sisälle ja ottaa laitteen siihen mukaan, niin tehdä tämmöisen taikuus, että sitten lähteekin se kirjan tarina sieltä puhelimen kautta yhtäkkiä kirjan sivulta elämään.
Ideoita ja apua löytyy meidän nettisivujen kautta. Meillä on paljon ohjevideoita, tulostettavia oppaita, käyttövinkkejä, koulutuksia, erilaisia materiaaleja, kilpailuja, erilaisia tapahtumia. Löydytään myös Lukulumon Facebookista ja Instagramista. Ja nyt vielä tähän sitten teille vinkkaan meidän seuraavasta kivasta tapahtumasta, mikä Opetushallitus järjestää ja Lukulumo on mukana täällä myös. Eli tämän koulutuksen jälkeen saatte sitten vielä meiltä nämä kaikki diat ja tämän linkin, eli pääsette ilmoittautumaan sitten myös tähän Kuuntelen siis luen tapahtumaan, mikä on Helsingissä 4.9. kello 14-17 Scandic Grand Central Hotellissa. Ja siellä on tosi paljon mukavaa ohjelmaa, että miten äänikirjat sitten siellä varhaiskasvatuksessa ja opetuksessa. Näin vähän tuosta vilautua, mutta me laitetaan tämä linkki teille myös. Mutta nyt päästäisin sitten seuraavaksi Bean tänne, otetaanpas tuosta noin. Nyt Bea pääsee jatkamaan ja näyttämään teille sitten selainversiota ja sitä kautta vähän paremmin lisää toimintoja. Ihan pieni hetki, jaan täältä mun näytön ja aloitellaan. Eli mä näytän ihan nyt sitten yleisnäkymää täältä selaimen kautta sitten teille, että miten tähän pääsee sitten kiinni. Ja ihan lyhyesti käyn tosiaan näitä perusominaisuuksia ja suosittelen tosiaan itsekin rohkeasti vaan sit heti käyttämään, jos ette ole vielä Lukulumoa käyttänyt. Tämä on tosi helppo käyttöinen ja looginen sitten ihan omaankin käyttöön. Ja tosiaan tuossa aikaisemmin valitsin päiväkodin ja täällä mulla on jo oma profiili B, niin mä pääsen sieltä sitten sisään. Ja tämä on nyt sitten se perusnäkymä. Kun avaatte tosiaan sieltä sen Lukulumon, niin näette sieltä, eli tämä näkyy teillekin ihan sitten samanlaisena, eli siellä tosiaan näette noita kirjahyllyjä aivan aluksi. Ja tätä voi vaikka selata sitten vaikka inspiraation toivossa, jos haluaa miettiä, että mitä voisi oikein tehdä, niin täällä on eri teemoja hyllyittäin, esimerkiksi tunnetaitoja ja arkielämää, seikkailua ynnä muuta semmoista näkyy tässä etusivulla sitten. Ja kun mennään tästä sitten eteenpäin, niin päästäänkin suoraan hyppäämään tuonne kielihyllyille. Ja näytän täällä, että yleisesti ottaen täällä kielihyllyt menee aakkosjärjestyksessä. Ja voit valita kielihyllyssä tosiaan sitten mieleisesi kirjan. Poikkeuksena täällä nyt sitten meillä näkyy Pohjois-Saame ja tämä ulsteri-irlantilainen nyt ensimmäisenä, mutta muuten aakkosjärjestyksessä menee. Ja tässä on tämmöinen pieni ominaisuus, että jos täältä kielihyllyn kautta valitset kirjan, niin se automaattisesti lähtee se kirja tai se ääniraita sitten sillä valitsemallanne kielellä. Eli jos vaikka valitsette albaaniankielisen kirjan, niin se ääniraita on sillä albaanialla. Muutenhan oletuksena tosiaan on sitten suomen kieli yleisesti kirjassa, jos jostain muualta sen sitten nappaat. Siitä eteenpäin tosiaan kategoriat. Ja tämä on tosi kiva esimerkiksi sitten vaikka lapsille antaa, että jos lapset on vaikka pädillä, niin napsasta tämä kategoria tästä auki. Täällä on tämmöisiä tosi mukavan miellyttäviä nappuloita, mitä voi niin sanotusti painella ja lapsi voi vaikka itse valita sieltä sitten mieleisensä teeman. Esimerkiksi täältä nyt vaikka urheilu, niin tulee urheiluaiheisia kirjoja ynnä muuta semmoista. Ja tämä on meillä ihan uusi nappula, eli siitä syystä täältä nyt puuttuu pari kuvaketta vielä, mutta ne tulee sinne sitten tässä syksyn aikana. Mutta muuten totta kai ihan toimivia ovat. Ja täällä näkyy tämä tehtävät, mutta se on tuonne kouluversioon vielä, että siitä ei sinänsä päiväkodissa tai tämän Lukulumon päiväkotiversiossa ei valitettavasti pysty käyttämään. Hyppään sitten tänne hakuvalikkoon. Elikkäs, hakuvalikko toimii ihan perinteisesti, miten hakuvalikko toimii, eli voit hakea ihan kirjan nimellä, jos teillä on mielessä kirja, tai vaikkapa jollain sitten kategorialla. Voin kohta näyttää tarkemmin sen kautta sitten, että miten saa napattua ne vaikka jonkun tiettyyn omaan kirjahyllyyn sitten. Täällä ehkä oleellista on, että jos haluat hakea vaikka jonkun tietyn kielen, haluat äänen siihen kirjaan, niin sitten voit hakea täältä. Esimerkiksi vaikka nyt arabian kieli tuosta, niin se avaa kaikki kirjat, jotka on mahdollista kuunnella sitten sillä arabian kielelläkin sitten.
tai valita vaikka yhtä aikaa enemmän arabia, espanjaa ja niin edelleen, niin ne pystyy tuolta sitten määrittelemään. Ja tänne tosiaan, jos kirjoittaa, mä kirjoitan vaikka nyt tänne hakusanaksi syksy, tulee syksyaiheisia kirjoja, ja mä voin vaikka luoda sitten ihan näin napsauttamalla valikoida lempparikirjat tuosta vaikka, ja painaa täältä, että lisää kirjahyllyyn ja luoda tänne uuden sitten vaikka syksy. Ja kirjahylly on luotu, että mä löydän ne sitten myöhemmin jatkossa. Ja ne ilmestyy tosiaan tänne etusivulle omiin sitten kirjahyllyksi. Syksy täällä on, ja voin ne sieltä sitten suoraan napata. Ja näytän tässä samalla, mä haen nyt, tuossa Virpikin mainitsi tämmöisen Kuutorni-kirjan, niin näytän tämän avulla nyt sitten näitä ominaisuuksia hieman. Eli kun avaat selaimella, niin täällä on tämmöiset valikot, voi tosiaan sen kirjan sieltä avata, jakaa kirjan vaikka jollekin toiselle ryhmälle kautta opettajalle, lisätä kirjahyllyyn, niin kuin äsken tuossa näytin, suosikkeihin, ja tuossa on sitten avuksi tämmöisiä kirjakeskustelukysymyksiä, jos haluaa käyttää siellä ryhmässä, ja sitten totta kai jakaa tuon QR-koodin tuolta sitten. Ja kun avataan kirja, se näyttää sitten tältä näin. Mä oonkin tätä nyt tässä aikaisemmin jo vähän selannut, niin tämä on tänne kelattu nyt jo paljon pidemmälle, mutta yleisilme on kuitenkin tämän näköinen. Ja mä näytän aivan aluksi täältä nyt, eli koska tässä kirjassa on mahdollisuus kuunnella tämä näin monella kielellä, niin vaihtoehdot on täällä. Laitanpas tästä hetkeksi aikaa pyörimään suomen kielellä. Keppi kiinnittyy toiseen ja yhtäkkiä hän on korkealla maan yläpuolella. Ja valitsen tuolta vaikka toisen kielen, voi ihan lennosta vaihtaa. نحط عودة وعودة سوية وعلى غفلة هو صار. Ja tätä voi tosiaan mahtavasti hyödyntää siten, että kirjahan voidaan kuunnella vaikka omalla äidinkielellä ensin ja sen jälkeen suomen kielellä tai vastaavasti, niin mun mielestä on tosi hyvä apu siihen. Ja tosiaan ihan perustoiminnot täällä on vähän niin kuin videota periaatteessa katselisi, eli tuosta vaan playstä pyörimään ja tuosta voi äänenvoimakkuutta vaihella. Ja mä mainitsen tämän nyt sen takia, koska jos haluaa kirjan lukea vaikka itse lapselle, niin täältä voi tämän äänenvoimakkuuden laskea nollaan ja sitten ihan perinteisellä tavalla tosiaan lukea, selata kirjaa ja sen sivuja sitten eteenpäin. Ja täällähän tosiaan automaattisena on aina tällainen, että automaattinen sivunkääntö, niin sen voi napsasta myös pois, jos haluaa, mutta jos lapsi vaikka yksin tai porukassa sitä lukee, niin se on ihan hyvä pitää sitten siellä päällä. Ja kirjan merkin voi myös laittaa, että kirjaa voidaan jatkaa siitä kohdasta, mihin on jääty. Niin ei tarvitse aina aloittaa alusta ja etsiä sitten sitä varsinaista kohtaa. Jep. Ja täällä on vielä tämmöinen viimeinen asia, minkä näytän, eli on tämä kontrollipaneeli, mistä tosiaan voi hallinnoida erilaisia toimintoja. Täällä on profiili esimerkiksi ja oman profiilin asioita. Ja sitten totta kai on hallitse kirjahyllyä, jos haluat täältä poistaa nyt sitten kirjahyllyjä. Eli mulla täällä oletuksena, jostain syystä äsken ei näkynyt, mutta nyt tässä on tämä B-hylly, minkä on joskus aikaisemmin kasannut tänne, niin sen voi esimerkiksi vaikka poistaa sitten täältä näin. Ja tosi tärkeä juttu vielä, varmasti teille suuri apu, pedagoginen opas. Löytyy myös tosiaan, jos liian nopeasti sen täältä laitoin, niin kontrollipaneelista pedagoginen opas. Ja täältä voi ihan mennä sisällysluettelon kautta selaamaan ideoita, että miten voisi hyödyntää vaikka meidän lukulumua tosiaan tässä sitten toiminnassa. Ja täällä esimerkiksi vinkkejä lukulumon hyödyntämiseksi toiminnassa, niin täällä on toiminnallisia asioita, esimerkiksi hyviä vinkkejä voisi olla vaikka, että kirjojen kansista voi tehdä pienet muistikortit ja laittaa ne tai ottaa pussista sitten aina yksi kerralla ja kertoa siitä kirjasta tai vastaavaa. Ja noita kansiahan saa tulostaa, että siihen meillä on oikeus ja teilläkin siihen oikeus, eli että sisältöä ei voi jakaa missään, mutta tosiaan noita kansia voi, eli niitä voi vaikka seinälle tulostella kuviksi sitten. Tai vaikka jos on vaikka joku tietty kirja, mistä lapsi tykkää, niin sitä voi aina sitten mainita vanhemmille ja kannustaa se lainaamaan sitten sinne myös kotiin ynnä muuta semmoista. Tai voi vaikka hyödyntää siihen, että viritellään tunnelmaan
lapsia esimerkiksi laittamalla valot pois ynnä muuta semmoista, tekemällä siitä semmoinen hauska hetki lapsille sitten, tai jos ollaan menossa vaikka metsäretkelle, niin sitten voidaan virittäytyä ja motivoida sitä retkeä varten, että se on sitten tuttu juttu lapselle esimerkiksi.